Ken Block, and this is Call McRae, Dirt 2. Se on Marfintech, morjes, ja tämä on Colin McRae Dirt 2, niin kuin Ken Block tuossa sanoi. Ja tämä on PS3-versio. Tästä on PC-versio, joka on ultimaattisesti parempi. Mutta sen syöpää yksi asia, elikkä... Ja se on Games for Windows Live, joten tota, niin kuin mä oon ennenkin tällä kanavalla sanonut, niin mä mieluummin pelaan huonommalla frameratella huonomman näköistä PS3-versioa pelistä, joka on syövätty PC:llä Games for Windows Livella. Tää on yksi niistä. Resident Evil Operation Raccoon City on yksi niistä. Sitä rataa, joten tota... Elikkä, tää on kans semmonen peli, mitä mun piti nyt pelata peliperjantaissa, ja varsinkin mun piti näyttää Trailblazer sitä luokkaa, koska se oli hauskaa tässä pelissä. Mutta, jostain syystä niinku näkyy, niin tota, näitä ei oo mitään ajettu. Joten tota, mä oon jostain syystä menettänyt saveit jopa tässä Pleikkari 3 versiossa. Mä menetin Games for Windows Livein takia tässä ainakin kerran saveit PC:llä. Mutta se mikä tekee mä oon menettänyt nämä mun pleikkariseivit on kysymys. Ja mulla on pieni aavistus siitä miten se on tapahtunut. Mä vaihdoin muutama vuosi sitten mun PS3:n kovalevyn, isomman kovalevyn. Ja tota, mä menetin silloin Heavy Rainin saveit myös. Vaikka mä uploadasin kaikki mun talletukset sinne PlayStation Network Cloud save-systeemiin. Niin mua ihmetyttää, minkä takia ne ei kaikki mennyt sinne. Mä en tiedä loppuko mulla tila kesken sen uploadin vai mitä hittoa siinä tapahtui. Mut siinä yhteydessä mä menetin mun Heavy Rainin saveit ja näin mä Dirt 2 saveit. Ainakin. En tiedä mitä muuta mä oon menettänyt. Mä palaan jonkin peliin pitkästä aikaa, niin mä saatan löytää jotain muutakin, mutta... Eli! Mä ajattelin pelata Trailblazeria, mutta ilmeisesti mä en sitten pelaa Trailblazeria, joten katsotaan mitä muuta täällä olisi tehty. Landrush ja... Sitten tää on ilmeisesti Rallycrossia, lukee Rallycross X ja... Tää on sitten ihan rallia, joten tota... Mikä hitto siellä paukkuu? Mä en tiedä kuuluuko toi videolla, joku vissiin löi päänsä seinään tai jotain. Niin, nyt tota... Elikkä pelataan tästä ainakin tota... Jokaista näitä... Yksi, joten... Mua nyt harmittaa se, että tota... Mä en pystynyt näyttämään sitä Trailblazeria, mitä mä olisin halunnut pelata ja tota... Tän pelin presentaatio on todella siisti. Tää on tämmönen niinkun festivaali juttu käynnissä ja niin edelleen. Mä tykkäsin tästä presentationista tässä pelissä tosi paljon, joten... Ja mun mielestä tää on edelleen paras Dirt-peli koskaan tehty. Parempi kuin Dirt 3, jopa parempi kuin Dirt 4. Dirt Rally on spin-off, se on enemmän rallisimulaattori. Jos se lasketaan, niin se on parempi. Mutta se on vaan rallisimulaationa parempi, mutta tää on parempi varsinaisena videopelinä. Mitä tää tarkoittaa sitten? Tästähän voisi aloittaa vaikka videosarjan kanavalla, mutta ei, mutta mä jatkan sitä mun Dirt 4-sarjaa tässä ihan lähiaikoina, joten... Elikkä palataan Simpson Rugido en Paha Landrush. Siitä featurein Dave Mirra. Palataan se siitä ensin ja sitten mennään tuohon rallycrossiin ja lopuksi ralliin, elikkä suunnitellaan pelaavamme noin kolme kilpailua. Vois se on Sirius Sun. Mä en suostu meneen tuonne kasvolle. Mun on pakko pelata tätä vähintään Siriuksella. Siis tää Siriushan on tässä pelissä niin sanottu normaali vaikeustaso, joten... Mut mä koitin tossa ennen tätä videon tekoista rallycrossia ja mä en ymmärrä mitä se pystyy olemaan niin älyttömän vaikee. Yksi tietysti on se, että... Tää peli on 30 fps. Kyllä, mä sanoisin, että peli on 30 fps, niin mä sanoin aikaisemminkin, että taas PC:llä ultimaattisesti parempi, mutta sen syöpää PC:llä yksi asia. Koitetaan nyt tota Dodge Power Wagonia. Niin mä sanoinkin niin aikaisemmin tossa, niin tää presentation on todella hienon näköinen tässä pelissä. Mä tykkään tästä, että sä tuntuu, että sä niinku oot täällä maailmassa mukana, ja, mutta soundtrackista mä en tiedä. Ja sitten tää on aikakautta tota, missä oli toi järkyttävä, käytettiin tota järkyttävän rumaa bloom-effektiä. Siitä mä en tykkää tässä pelissä, tosta järisyttävän kirkasta keltaista effektiä. Odotas.
Tässä oli, muistelinkin, että tässä on aika hyvä tää rattikuvakulma. Muistaakseni tosi siisti se vesieffekti, mikä lentää tohon ikkunaan. Tietysti nyt, että tässä autossa ei ole edes ikkunaa, niin se voi lentää siihen, mutta... Kumminkin, niin rallycrossissa näkee sen hienosti. Mutta mä en nyt ymmärrä, miten tää voi olla näin vaikea. Ja tää on muuten ensimmäisiä kertoja, kun mä pelaan tätä peliä ohjaimella. Mä silloin aina back in the day, kun tää peli oli relevantti, niin mä pelasin tätä ratilla. Mä sain justiin silloin kun tää peli tuli, niin mä sain G25 ja mulla oli vähän semmoinen aikakausi menossa, että mä en sellaista autopeliä enää ohjaimella sen jälkeen pelaamaan. Ja mä tein sitä käytännössä pitkään, että mä en suostunut pelaamaan autopeliä ohjaimella, mutta sen mä jossain vaiheessa vaan rupesin niin laiskaksi, että mä en jaksanut pistää rattia kiinni, niin mä ajattelin, että vitusta, että mä pelaan ohjaimella. On yllättävän haastava peli niin kuin. Sellainen siistin näköinen PS3 peliksi. Harmi vaan, että framerate on vaan 30 ja... Ja täytyy myöntää, mä en ihan muistanut, että kuinka järkyttävä toi bloom-effekti tässä pelissä oli. Katsotaan nokkapelti kuvakulma hyvä. Ja nyt mulle tulee flashbackkejä siitä, että noissa vesilätäköissä ei saa missään nimessä ajaa, josta haluaa voittaa. Niin hidastaa ihan älyttömästi. No niin, Dave Mirra. Tieltä pois, kun mä jyrään yli. No niin. Just voite. Just voitto siitä. Jos katsoo muuten hetken replaytä, mutta toi musiikki pauhaa taas täysin. Vähän järkyttävää musiikkia. Sori vaan, jos tykkää tällaisesta musiikista. Muista on ihan täyttä paskaa. Mutta musiikkimaku on mielipideasia. No right about that, son. Aha. Olisiko sitten rallycrossi seuraavaksi? Mitä, eiks meillä auennut uusi eventti tänne? What? No siitä... Battle of Battersea. Rallycross X. Dave Mirra ja Katie Justice. Mä en vaan, että mitenkä tää menee, koska mulla oli vähän vaikeuksia tän kanssa tossa, kun mä kokeilin tätä ennen kuin rupesin äänittää. Mä mietin, että olisikohan tässä parempaa vaihtoehtoa kuin toi Subaru. Mä en vaan, että haluaisin tuolta rahaa heti mihinkään muuhun. Evo 9, Eclipse GT, Nissan 350Z. Siihenkin mulla olisi vielä varaa. Mä saisin jopa ton Solstisen. Evo 10 en ihan sais. Mennään nyt tällä Subarulla. Tässä pitäisi olla hyvä handling, mutta tuossa Eclipsessä olisi tietysti vielä parempi, mutta... Mä en vaan ymmärrä, mikä tekee mulla oli niin kauheita vaikeuksia tuossa äsken. Toisaalta kun miettii sitä, niin tietysti hyvä puoli tuossa, että on menettänyt saveit, niin on se, että... Mulla tuli tässä nyt semmonen fiilis, että mun tekisi mieli jauhaa tää peli uudestaan läpi. Ties kuinka monennen kerran mä oon pelannut tän tällä pleikkarilla kerran. Ja PC:llä ainakin 2 kertaa alusta loppuun, että se olisi sitten varmaan ainakin 4. kerta läpipeluu tästä pelistä. Ainakin 4. kerta läpipeluu tästä. Täytyy muistaa, että tässä on toi rewind-toiminto. Miten noi voi lähteä noin saatanasti? Hirveen huono handling tässä autossa, ihan järkyttävä. Miksi ja ei vaihtanut vaihdetta, vaikka mä painoin tuota nappia. Ja sitten kun ei osaa tätä rataa ollenkaan. Tää on todella vaikea. Tässä on hyvä tää cockpit view. Myös tää cockpit view on oikein parempi tässä kuin siinä Dirt 4. On paljon laajempi näkymä.
Mä muista, pystyykö sitä tota säätään paremmaksi siinä. Tääkin on semmonen, että tää on ihan vähän niinku mahdoton niin kauan kuin tän radan oppii. Tää rata on todella vaikea. Se mua oikeastaan ihmetyttää tässä pelissä, että nää on pistänyt tällaisen radan ensimmäiseksi. Niin. Tää on meillä todella haastava rata. Miksi tohon pitää osata tulla käsijarrulla tolleen tai sit ei tuu mitään? Koitetaan toi vesieffekti. Morjes, se on hieno näköinen effekti vieläkin. 10 vuotta myöhemmin, hieno näköinen effekti vieläkin. Se on 2008 tullut tää peli. 2009 viimeistä. No 2018, jos katsot tätä 2024. Mä en vaan ymmärrä, miten tässä pitäisi ajaa, että näistä pääsee ohitte. Eikä näe yhtään mitään. Mut toi effekti on kyllä tosi hieno, toi lasikin muuttui tommoseks paskaseksi. Oli vähän aikaansa edellä tää kokpit tässä pelissä. Mä edelleen paskanen se lasi. Vähänkö cool. Kauhea hyppy sinne, mutta sitä mä en tiedä, miten tässä pitäisi voittaa. Otan nyt tää kuvakulma sen takia, että vaikka tosta näki noi kurvit paremmin, apeksit paremmin, mutta tota, kun tosta vesilätäköistä ajaa, niin se peittää ton näkymän ihan täysin. Tässä jotenkin onnistuu pääsee noitten edelle. Ymmärrä. Katie. Katsotaan sitten kisan jälkeen, onks mä alright. Se on mun trailerissa. Ihme, että mä en nähnyt siihen seinään. Come on, hanaa! Pois tieltä! Täysiä! Miten toi voi mennä noin lujaa? Toi on pakko ottaa uudestaan. Sori, mun on pakko käyttää rewind ja mun on pakko tota päästä siihen sillä lailla, että mä pystyn tekemään niin sanotusti Gran Turismo-ohituksen. Mun pitää päästä sen kylkeen tossa. Mitä sitä nyt käytetään? Otetaan nyt vaikka tosta kohtaa. Ei! Ohi meni. Mun on pakko päästä sen kylkeen tosta. Mulla on 2 jäljellä. Otetaan nyt niin kaukaa, kun se antaa ottaa. Ei jumalauta. Ei saatana. Ei hitto, se onnistu. Ohoho, auto vaan lytisi tosi mitään. Oli vähän hiljaista tossa loppukisan aikana, mutta tuli paikka keskittyä mihin se rata menee. Ai. No indeed, mä en tota, tää peli on normaali. Siellä on 3 vaikeusta, se on vaikeampia kuin tämä millä mä ajoin. Ja
Toi on uskomattoman kireelle vedetty toi vaikeus, jos ollaan normaalilla se kilpailu. Se on ensimmäinen kilpailu. Siinä on ensimmäinen kilpailu on se introductioni tähän peliin, mitä mä oon vetänyt aikaisemmin joskus, kun mä oon saanut tän. Sain uudestaan tän pelin. Vähän treidasin tän sisään joskus vielä, kun mä en keräillyt pelejä ja mä hommasin tän uudestaan viime kesänä. Ja mä olin ilmeisesti jo silloin todennut, että mulla ei ole savea enää, koska mä olin aloittanut uuden save ja pelannut sen introduction kisan. Ja nää kolme kisaa tässä näissä kolmessa eri disiplinissä on tän pelin ensimmäiset kisat. Ja toi on uskomattoman vaikea perkeleen ensimmäiseksi kisaksi. Mä en ymmärrä. Pelataan vielä tää Kroatia tästä ja ruvetaan olemaan hyvä 15 minuuttia sisään vähän ylitte. Joten pelataan tää vielä ja tän Premperalli Velebitska Avantura featuring Katie Justice. Kohan mulla on kartturina. Muistaakseni tässäkin oli se ainakin yksi hyvä seksikäs naisääni. Aha. Ai jaa, mä olisin ostanut uuden auton, jos mulla olisi pitänyt ostaa jotain, mutta kun se kerran antoi sen rallipäkin ilmaatteeksi, niin pyritään tulla samalla Subarulla. Joka ei mun mielestä ainakaan sen äskeisen perusteella kauheen ajattava. Ja sitten toi, mä en, toi tuonne pääkalloon homma juttu ei yhtään mun juttu. Mä en ikinä pistä autoni kylkeen edes peleissä mitään liekkejä tai pääkalloja tai mitään vitun tyhmää. No tätä pätkää tuli jonkin verran jauhettua velipojan kanssa joskus G25:lla. Koitettiin saada piestä toisen aikaa. Yleensä siinä muutaman olusen kerran. Ensi alkuun ensimmäiset 6 kaljaa vielä aika paranee, mutta sen jälkeen rupee huononee. Tai 4 tai jotain. Yllättävän pelattava peli tää on, vaikka tää on 30 FPS, mutta kyllä sen tuntee, että se on 30 FPS. Don't get me wrong. Miksi se vääntänyt sitä ykköselle? Lähti niin hirveen hitaasti, kun se vaihde ei vaihtunut ykköselle, vaikka on vaihdoin. Monen tänä mä oon. Mut toisena, Katie Justice on puoli sekuntia edellä. Eli mennä aika lujaa. No niin, pois tieltä! Oh my god! Oh. Meni pipariksi tossa kohtaa. Miten noin hidas on edes päässä, eikö niin se crashas tai jotain, mitä se teki? Ei tuu mitään tästä hommasta, ei tuu mitään. Ai kun tää perä lähtee luistaan, niin sen palaudu millään. Mun on parempi päästä ensimmäiseksi. Jää! Take that, Katie! No ei kyllä paljon voitettu, mutta it's your mile, winning's winning. Miten se meni? Onks tässä joku toinen kilpailu vielä vai? Jee, Bill Stein. Jee, KMC Wheels. That was a massive win. Do you wanna know what else is massive? No you don't.
Defense now available, buddy. What do you think about a throwdown right now? One on one. Throwdowns are in my trailer. By any of the other drivers. Throwdown in my trailer. And you can see that massive thing. When a throwdown is issued to you, it will appear on the map. You can choose to accept from the map. Liikaa puhetta. Ei vai sit on presentationin kannalta, nyt ne aukes ne uudet kilpailut. Presentationin kannalta se on ihan cool, mutta... Vitsi, mun tekis mieli pelaa tätä nyt koko päivä. Harmi vaan, että mä joudun nyt pistää tätä poikkeudet editoimaan tätä videoa. Nyt on kumminkin perjantai, kello on jo 13.54, että nyt on online jo tämän video, joten jos tykkäsit tästä videosta ja ehdottomasti jos haluat nähdä lisää Dirt 2 kanavalla, niin paina sitä peukaloa ylöspäin ja tilaa mun kanava, jos oot tehnyt, niin se ei maksa mitään. Ja jos et tykännyt tästä videosta tai mun tyhmistä vitseistä, niin paina sitä peukaloa alaspäin. Ja kannattaa tilata se kanava, sieltä se on maksa mitä tähdätään 1000 tilaajaa. Ja sitten kun YouTube on semmonen vähän erikoinen, että se ei anna tietoa tilaajille mun kaikista videoista. Koska ne on jotenkin päättänyt, että jos sä tilaat tän kanavan, niin sä et halua nähdä, että mä uppasin uuden videon. Niin jos sä haluat oikeesti tiedon mun uusista videoista, niin paina vielä sitä kellon kuvaa sitä tilausnapin vierestä. Ja että sä haluat nähdä kaikki, mitä mä uploadaan, joten se on vaan semmonen, YouTube on vähän kyrpä siitä, että mun täytyy periaatteessa tilata 2 tai 3 kertaa, jos sä haluat oikeesti tilata kanava. Yeah, I know. Joten seuraavaan kertaan, Matt Fintech out. Morjes.